tiedon merkitys on jatkuvassa kasvussa ja tiedolla johtaminen on päivä päivältä tärkeämpi asia. You could end with a conclusion that it's the software and the algorithms and ultimately the machines that are going to drive this next revolution. We actually have a different point of view. Humans are the key asset in the world we're coming from. Unless you've got the harmony between everything in harmony working together, it's no good us going ahead at one pace, customers at a different pace. Uudessa kaupunkistrategiassa Helsinki on asettanut tavoitteeksi olla maailman toimivin kaupunki. Digitalisaatiolla on tämän vision toteuttamisessa aivan keskeinen rooli. Mutta pitää tykätä teknologiasta, koska se mahdollistaa asioita, mitä ennen ei ole pystynyt tekemään, ja se luo myös uusia mahdollisuuksia tehdä liiketoimintaa.